Siinä se olisi. Video siitä on jo kuvailtu tossa, mutta eihän sitä nyt ole kerinyt toki editoimaan vielä, kun mä oon ollut sillä töissä ja on vasta kuvattu. Mutta lautasmuokkarilla sillä on vedetty nyt 9 hehtaaria, mä oon tänään sillä vetänyt ja kasen käymähän. Tämä on päässyt oikein liikaa kuivattamaan. Otetaan nyt toi turvavyö pois, koska olemme perillä. Ja... No näytetään nyt vähän missä ollaan. Hobla! Elikkä tämän mä oon lautasmuokannut samoin sitten tuolta tuon saaren takaa ja sitten ton. Niin ainakin nämä tällä puolella olevat toi ja tämä muokataan nyt vielä kerran, vaikka tää tuleekin herneelle. Lautasmuokkari jättää vasemmalle puolelle vähän tommosen ns pienen vaon. Ja toki siitä saisi vähän niinku säädettyä, mutta kun ajaa oikein, niin sitä nyt ei jää moneen paikkaan. Mutta toiselta puolelta voi olla, että niitäkin vähän korjailen. Nämä puolet on vähän savisempia, niin sen takia nämä on vähän isompi kokkareista. Ja nyt kun ne on vielä ns märkiä, ettei ne ole päässyt kuivahtamaan, niin muokataan ne vielä parempaan kylväkuntoon. Vähän ehkä hivistelyä voi olla, että menisi aivan hienosti ja moni kylväisi menemään. Ja niin kuin tuo yksi sanoi tänään, kun juteltiin yhdelle täkäläiselle isännälle, isännän kanssa, niin että jos rahaa haluaa tehdä ja satoa saada, niin kylvää suoraan. Niin hän puhui omasta pellostansa, mutta täytyy hifistellä ja näin päin pois. Joo, Puuma 165 CVX. Joo, mutta no menen aukkasemaan tuolta tuon
hydrauliikkavintan, että se saadaan aukastua ja laskettua ja päästään ajamaan. First person vievä. Eikö se, mitä se teit? Siinähän on hyvä, eikö? Ei toi oo kylmi. Ei oo. Saat kameran vasemman etupilarin ylänurkkaan niin, että näkyy sut jo takavasi. Se vähän tärisee siinä se kännykkä kyllä. Mutta jos ei se teitä liikaa haittaa, niin... on 8%, eli saman verran kuin silloin, kun se piippas. Tuo lukkoakin vähän tsekkaan ja nähdään tästä pian. Noukka on kyllä melkein tiellä, mutta ei ole kauan tässä. Joo, parkkijarru. Kytkeydy. Voisin kyllä vähän näyttää teille tätä.
Missä se kamera on? Ja kuulette sulosointuja. Mä en näe nyt chattien ottakaan. Kyllä New Hollandiakin oli tarkoitus ottaa testiin ja silleen, mutta nyt löytyi tämmönen ja konerengas Seinäjoki. Kiitos. Firestonen 710. Etukumi on. Se vitsi. 600, juu, 600. Siinä on joku 400 kiloa painoa. Semmosta. Siinä on toi ääes, millä vedettiin. Eli me vedettiin tämä pelto ja toi ja sitten tuolta takaa jonkin verran. Monille teistä saattaa olla hyvinkin tuttu. Näihin kuvia tunnelmiin me itse voisi kiittää tämän livestreamin osalta. Me nähdään ensi videossa, missä eikin nähdäänkään. Videota tästä on tulossa kaksi kappaletta plus tämä livestriimi. Aitaan tää jotenkin konahtaneesti tähän tai jotain, en mä tiedä. Tästähän tää on helppo siirtää sitten. Tähän vähän oikein näytille. Ei vaan. Mut joo. Ja pari tierrusysteemi toimii. Anahajattaa. Mut joo. Kiitos kun olette olleet mukana ja moi. Jos ei se auta vaikka kuinka... joo. Jes. Ja moro.